Seuraavaksi katsomme tästä kantaluvun ratkaisemisesta muutamia soveltavia esimerkkejä. Eli kun tuntematon oli tätä kertaistumista kuvaava kerroin k, niin tämä tehtävän ratkaisu tulee johtamaan tällaisen juuren ottamiseen. Ja katsotaan tästä esimerkkinä tällainen tehtävä, jossa pankkitalletus kasvoi 6 vuodessa 4 500 eurosta 5 400 euroon. Ja sitten kysytään, että mikä olisi tämän tilin vuosikorko. No nyt jos merkataan tuota vuosikorkokerrointa nyt koolla, niin tällä kertoimella tullaan 6 kertomaan tuota alkuperäistä talletusmäärää 4 500 euroa, joten tuo yhtälö saadaan muotoon, että 4 500 kertaa k-potenssiin 6 pitäisi olla tuo loppusumma 5 400 euroa. No, kuten aiemmin opimme, niin tämä yhtälö tullaan ratkaisemaan ottamalla 6 juuri, mutta sitä ennen meidän pitää jakaa yhtälö puolittain tuolla luvulla 4 500. Eli saadaan, että k kuudenteen on 5400 jaettuna 4500 ja sitten kumotaan tuo kuudenteen korotus ottamalla 6 juuri. Ja nyt koska otamme parillisen juuren, niin pitää muistaa, että tuossa ratkaisussa on tuo plus miinus 6 juuri tuosta osamäärästä. Mutta nyt koska kyseessä on tämmöinen pankkitalletuskorko, niin tuo negatiivinen ratkaisu voidaan unohtaa ja tuosta 6. juuresta tullaan saamaan laskimella 1,031. Ja tästä voidaan nyt sitten päätellä tuo vuosikorko, eli vähennetään tuosta 1,031 ensin tuo 100% kuvaava ykkönen pois, jolloin korkokertoimeksi saadaan 0,031, eli prosentteina 3,1%. Toisena esimerkkinä katsotaan tällainen tehtävä, jossa palkkoja suunnitellaan korotettavan joka vuosi yhtä monta prosenttia, niin että palkat nousisivat 5 vuodessa yhteensä 30%. Ja kysytään nyt sitten, että mikä olisi tämä vuotuinen palkankorotusprosentti. No, koska palkkojen määrää ei nyt alussa tiedetä, niin merkataan, että ne olisi jotain A-euroa. Tällöin 5 vuoden kuluttua palkat ovat nousseet siitä 30%, eli ne on 130% tuosta alkuperäisestä palkasta A, eli 1,3-kertaisia, joten ne olisi 1,3 aata. Ja merkitään nyt sitten tätä vuotuista kasvukerrointa koolla. Ja tällöin noita palkkoja siis kerrotaan aina joka vuosi tuolla kertoimella k, joten tuona lähtövuonna palkat olivat siis A-euroa, ja ensimmäisen vuoden kuluttua ne on k kertaa A-euroa, toisen vuoden kuluttua taas tuota edellistä kerrotaan k:lla, jolloin meille tulee k toiseen A-euroa, ja niin edelleen tätä jatkettaisiin, joten 5 vuoden kuluttua tuolla k:lla olisi kerrottu 5 tuota alkupalkkaa A, joten tulisi k 5 kertaa A. Ja tästä saamme nyt siis yhtälön, eli tuo 5 vuoden kuluttua palkkamäärä piti olla k 5 kertaa A, ja toisaalta se piti olla 30% suurempi kuin tuo alkupalkka A, eli 1,3 aata. Ja tästä yhtälöstä tuo A, alkupalkka supistuu nyt sitten pois, ja meille jää, että k 5 on 1,3. Ja sitten tuo 5 korotus kumotaan ottamalla tuo 5 juuri. Ja laskimella laskettuna 5 juuri 1,3 on noin 1,054. Ja tällöin tuo prosentti, jolla tuota palkkaa vuosittain kerrotaan, saadaan taas vähentämällä tuo 100% kuvaava ykkönen tuosta 1,054 pois. Ja nousukerroin on siis 0,054, eli noin 5,4% palkat nousisivat vuodessa. Seuraava esimerkki on vähän pidempi, eli tässä sanotaan ensinnäkin, että aineenvaihdunnan takia kaikki eliöt, kasvit ja eläimet sisältävät samassa suhteessa hiilen eri isotooppeja kuin ilmakehä. Ja eliön kuoltua tämä radioaktiivisen isotoopin hiili 14 määrä alkaa vähetä. Ja hiili 14 puoliintumisaika on tuommoinen 5568 vuotta. Eli se tarkoittaa, että tässä puoliintumisajassa tuo organismissa oleva hiili 14 isotoopin määrä puolittuu. Ja sitten A-kohta kysyy, että kuinka monta prosenttia hiili 14 on jäljellä 16 000 vuotta sitten eläneen mammutin luissa. Eli tuo hiilin 14 määrä alkaa nyt sitten puolittumaan aina 5568 vuoden välein. Ja jos nyt ajatellaan, että hiiltä olisi aluksi jokin A-määrä, niin kun yhden kerran tuo puoliintumisaika kuluu, niin hiiltä on jäljellä puolet tuosta A-määrästä. Ja sitten jos toiseen kertaan kuluu tuo 5568
vuotta, niin sitten tuosta puoli aasta on jäljellä taas puolet. Eli meille tulisi tavallaan 1/4, eli puoli toiseen kertaa a. Ja niin edelleen 3 kertaa, jos tuo puoliintumisaika kuluu, niin sitten taas tuota edellistä määrää pitäisi kertoa puolikkaalla ja saataisiin puolikas 3 aata. Hiili 14 olevan jäljellä. Ja näin edelleen, jos tässä jatketaan, niin aina kun x kertaa tuo puoliintumisaika kuluu, niin tuo jäljellä oleva hiilen määrä on puoli potenssiin x siitä alkuperäisestä määrästä a. No nyt sitten a-kohdassa tuo eliön oli kuollut 16 000 vuotta sitten, joten tässä ajassa noita puoliintumisaikoja on kulunut 16 000 jaettuna tuolla puoliintumisajalla 5568 eli 2,873 ja niin edelleen monta kappaletta. Joten tuo eksponentti tuolla puolikkaalle tulee olemaan tämä 2,873 ja pyritään käyttämään siellä mahdollisimman tarkkaa arvoa, joka meillä nyt on tuossa laskimessa, joten syötetään laskimeen, että puolikas potenssiin tuo 2,873 ja niin edelleen kertaa alkuperäinen määrä a, niin saadaan tuo hiilen jäljellä oleva määrä tuon x-ajan kuluttua. Ja tuosta kertoimesta saadaan laskimella 0,13644 ja niin edelleen aata. Eli pyöreästi tuosta alkuperäisestä määrästä a on siis jäljellä 13,6%. No B-kohdassa on sitten vähän hankalampi homma, eli siinä hiili 14 pitoisuutta käytetään siis tällaisten historiallisten löytyjen ajoituksen, eli niin sanotun radiohiiliajoitukseen. Ja egyptiläisessä pyramidista löydetystä muumiossa vuonna 1975, niin siinä on ollut jäljellä 65% tätä hiili 14. Ja sitten kysytäänkin, että mikä olisi tämä aika, miltä muumio on peräisin. Meidän tulee siis selvittää, että kuinka paljon aikaa on kulunut, jotta hiili 4 isotooppia olisi jäljellä 0,65 aata, eli 65% sitä alkuperäisestä määrästä a. No, lähdetään selvittämään, että kuinka paljon hiiltä olisi aina jäljellä jokaisen vuoden kuluttua. Ja merkataan tätä vuosittaista kertaistumiskerrointa nyt koolla. Ja nyt tiedämme, että kun kuluu tuo puoliintumisaika, eli 5568 vuotta, niin tuosta alkuperäisestä a-määrästä pitäisi olla puolet jäljellä, eli 0,5 aata. Jolloin saamme yhtälön, että k-potenssiin, eli tuo vuosittainen kertaistumiskerroin potenssiin 5568 kertaa alkuperäinen määrä a, olisi 0,5 aata. Ja tästä jälleen, jos supistetaan nuo aat pois, niin saadaan, että k-potenssiin 5568 on 0,5. Ja nyt otamme siis näin suuren juuren kuin 5568 juuri puolittain tästä yhtälöstä. Ja tällöin saamme tuon koon eksponentin kumottua ja vuosittaiseksi kasvukertoimeksi saadaan tuo 5568 juuri luvusta 0,5. Laskimella laskettuna tuon koon pitää olla 0,9998 ja niin edelleen. Ja nyt pidetään tämä luku laskimessa, koska haluamme käyttää tätä tarkkaa kertaistumiskerrointa selvittääksemme tuon ajan, joka on kulunut, jotta isotooppia olisi jäljellä 0,65 alkuperäisestä määrästä a. No merkitään nyt siis näitä kuluneita vuosia x:llä, jolloin saamme yhtälön, että tuo kertaistumiskerroin k potenssiin x kertaa alkuperäinen määrä a pitäisi olla 65% siitä alkuperäisestä määrästä a. Eli kerromme x kertaa tuolla edellä saadulla vuotuisella vähenemiskertoimella tuota alkuperäistä määrää a niin kauan, että tuo määrä vähenee 0,65 a. No, jälleen tässä voidaan tuo alkuperäinen määrä a supistaa pois ja saamme yhtälön seuraavaan muotoon. Ja täällähän nyt siis tuo tuntematon x on tuolla eksponentissa, joten tämä yhtälö johtaa tuohon logaritmiseen ratkaisuun. Ja otamme siis puolittain tästä yhtälöstä logaritmit, jolloin tuo x tuolta eksponentista voidaan tiputtaa sitten sinne logaritmin eteen. Eli saadaan x kertaa logaritmi tuosta vuotuisesta kasvukertoimesta k on yhtä kuin logaritmi 0,65. Ja sitten jaetaan tuolla oikealla puolella olevalla logaritmilausekkeella ja saadaan x-ksi laskimella laskettuna 3459,8 ja niin edelleen, eli noin 3460 vuotta. Eli tuolla vuotuisella kasvukertoimella tuota
alkuperäistä määrää A kerrotaan 3460 vuoden ajan, jolloin tuo muumion hautausikä voidaan laskea, eli tuo löytämisvuosi 1975 miinus tuo vuosien määrä 3459,8 ja niin edelleen. Ja tällöin saamme noin pyöreästi miinus 4084,8, eli tuo muumio on haudattu noin 1500 vuotta ennen ajanlaskumme alkua.